Moikka! Elli on tänään kipeä, joten mä hoidan tämän nyt sitten yksin. Se oli eilenkin. Mä en viittinyt eilen tehdä videota. Joten mä nyt teen sitten 4- ja 5-luukun tänään yhdessä. Joten mennään nyt katsomaan kalenterit. Ne ovatkin tässä takana. No niin, eli nyt olemme täällä 4-luukulla. Avataan vaikka se nyt tästä ensin, koska sehän tulee ensin. Mä oon vähän avannut sitä jo, mutta mä avaan sen nyt kokonaan. No niin. Oi. Se on tyhjä. Katsotaan sitä vähän lähempää. Eli sieltä tuli tällainen joku sormus kai. Onkohan tää sormus? Minusta tuntuu, että tää on sormus. Avataan se. Oho. Tää on tällainen sormus. Ei tää varmaan edes mahu mun sormeen. Vähän vammainen. Okei. No siis joo. Tähän voisi olla kaulakoru. Tai joku tällainen. En mä tiedä. Mä voin muokkaa siitä jonkun korin tai jonkun petsille. Katsotaan vaikka nyt tästä Barbiesta vielä toi 5. No niin, mä nyt avasin tän. Niin täällä on taas tällainen juttu. Tämmönen. Anteeksi, mä oon nyt vähän huonossa paikassa täällä. Täällä vähän tavarat lentelee nyt. Tää pöytä on niin täynnä. Täällä on varmaan taas sellainen karkki. Joo. Kuten arvasin oikein. Tämmönen. Se oli kyllä hyvää. Okei, no mut nyt seuraavaan kohteeseen. Eli siis apua. Suklaakalenteri. Okei, eli tässä on 4. Se pitäisi nyt saada vain auki. Se on kyllä hankalaa. Okei, eli sieltä tuli tällainen. Eli tällainen sieltä tuli. Suklaa. Kai. Onko tää suklaa? Ainakin se näyttää suklaalta. Joten kai se on suklaa. Oho. Anteeksi. Eli tällainen kinkä. Tuossa on kukka ja sitten tuossa on joku tollanen juttu. Okei. Nam. Kyllä tuohon joulusuklaa maistuu. Okei. Sitten 5. Joka on täällä ihan korkealla. Käännetään tää nyt vähän näin. Okei. Mitonen siinä on. Koska nyt on 5. päivä. Ja nyt se sitten täytyisi saada auki. Käännetään se niin tekin näette. Tollanen hauska. Tämmönen. Tuolla on muuten kuvat niistä aina. Tuolla on muuten tollanen, tai siis tuolla on toi reikä, niin älkää siitä välittäkää. Tai siis kun tuolla näkyy tuota pöytää vähän. Siellä takana on se reikä. Ja sitten muuten täälläkin oli tän kuva. Mä en edes tajua, miksi mulla on valot päällä. Mulla vain nyt on. Ehkä se kuvaus on parempi. Eli siis tämmönen. suklaati.
sellainen. Mä oon saanut sitä jo 3. juttu, minkä mä saan yksin. Nam. Se oli hyvää. Tosi hyvää. Okei. No mut. Tässä oli kyllä varmaan tää video. Mä en yksin viitti alkaa mitään tehdä silleen. Niinku jotain ihan erikoista. Tehkää joulupipareita ja kaikkea tällaista. Ja pitäkää hauska joulu. Huomenna taas seuraava video. Moikka!